Chef Members on kaikille avoin haaste. Voit suorittaa haasteen joko ihan privaatisti tai, jos sinulla on oma YouTube-kanava, voit tehdä oman videon kuukauden haasteesta. Kerro meidän Facebook-ryhmässä, miten haaste meni, ja laita mukaan kuvia tai linkki omaan videoosi, niin kaikki pääsevät katsomaan onnistumisesi. Tervetuloa mukaan! Laitetaanko tähän sinun kuva? Kaikki, jotka tulevat haasteeseen omalla videollaan, saavat kuvansa ilmoituksiin ja linkin omaan videoon kaikkien videoiden kuvauksessa sekä myös Facebook-ryhmässä. Maaliskuun haasteena on 5 € vuokaruoka. Vuossa tehty ruoka on mitä parhainta lohturuokaa ja lämmittää mukavasti talven kylminä päivinä. Vuokaruoka valmistuu kuin itsestään uunissa tai vaikka airfryerissa, ja mausteilla sekä lisukkeilla saat tehtyä juuri sellaisen makuelämyksen kuin mitä itse haluat. Valmista oma vuokaruokasi ja kerro meidän Facebook-ryhmässä, miten sinä onnistuit haasteessa.